Ristontie, valmentaja Antero kodin edessä. Antero pitäisi tulla tuolta kohta. Lähdetään Jämsää vetämään, tekemään treeniä. Viimeisen Jaakkohan on siellä töissä ja asustelee myös osan ajasta. Niin mennään Jämsään tosiaan vetoja juoksemaan 300. On myös Ronekin mukana tällä kertaa, että katsotaan minkälaista videota saa aikaiseksi. Kuitenkin tervetuloa uuden videon pariin. Jämsä, Paunun kenttä. Tultiin tosiaan Anteron kanssa tänne. Jaakko tulee verrytellen kohta. Täällä on nää kestävyyskarnevaalit vuosittain. Itekin tilastopajan mukaan 18 kertaa täällä on juossu. Tänä vuonna jäi välistä. Kyllähän näitä kerkee vielä. Mikäs meidän treeni Antero tänään on? 10 kertaa 300 ja 5 kertaa 200. Joo, siinä on ihan hyvä. Tuttu tämän kesän tämmönen treeni. Ja tässä vähän kerettiin metsäaiheesta puhua tuosta automatkalla. Mm-hmm. Kaikesta muusta kuin urheilusta. Mm. Vaihteeksi. Niin, vaihteeksi. Metsänhoidosta keskusteltiin. Luonnon kaunis tosiaan urheilukenttä tämä. Jämsän urheilukenttä. Otin droneenkin mukaan vielä. Katsotaan, kerkeekö kuvaileen treenin jälkeen. Sitten jäänyt elokapinan saartamaksi. Valmistautuminen menossa. Jaakko vetää tuota Anterolle, niin ei kastu. Otin sade tullessamme tuolta Jyväskylästä. Tosiaan, ei vedon aikana ei pysty kuvailemaan. Jälkeen taas. Ja tuli vedettyä vielä 200. Antero kuvas, jos tuli nauhalle, niin tuli yhden kuva. Ainakin sai, en tiedä. Tuliko videota, mutta ihan hyvä reeni. Kova hiki tuli. Kosteen kuuma keli. Jaakko mestari kommentoi päivän reeniä. Joo, oli oikein mukava taas pitkästä aikaa täällä Jämsässä treenata niin porukalla. Ja mikäs siinä oli hyvä reeni ja saatiin vedot vedettyä. Se kukko kieku tuossa yhdessä vaiheessa, että semmoinenkin harvinaisuus. Oliko? joo. Kello 6 vähän yli. Että. Ja hyvä reeni, kannatti tänne tulla. Ja Antero kellottamaan, tää kuvaamaankin. We'll be right back.
niin, tässä on reenit treenattu ja säätämiset säädetty. Oli tää sparkki oli käytössä. Jotenkin kompassi, en tiedä, se ei oikein tuntunut toimivan. Ja sitten se yhteys puhelimen kanssa niin tuntui pätkivän aika lailla. Tässä kyllä yritin kovasti kolme akulista kuvata, en tiedä tuliko minkälaista materiaalia, mutta tällainen reeni ja tämmönen drone-kuvailu tällä kertaa. En tiedä mikä on sitten seuraava aihe. Jos sulla on jotakin ehdottaa katsojalla, niin voi ehdottaa, että minkälaista videota seuraavaksi haluat nähdä. Jos et ole vielä YouTube-kanavaa tilannut, niin nyt kannattaa ilman muuta. Että hyvää materiaalia tulossa jatkossakin. Terveisiä Jämsästä sinne katsojille. Moro!